Moikka kaikille, mun nimi on Dinkhulizan ja mun lempinimi on Toni. Mä oon 15-vuotias ja mä oon kotoisin Hanusta, Vietnamista. Ja nyt minä asun mun ystäväni ja mun suomen kielen opettajani kanssa Vetelisa Suomessa. Ja mä oon tosi ylpeä itsestäni, koska mä oon ensimmäinen vietnamilainen opiskelija, joka osallistui ensimmäisen Finance Futuren FAST-ohjelmaan. Ja mun ohjelma pidettiin Vetelisa Suomessa. Se on tosi pieni kaupunki, mutta siellä on niin paljon mielenkiintoisia asioita. Ja siellä on messa, liikuntakeskus, liikuntakenttä, lukio ja monia muita. Ja nyt minä kerron teille 3 asiaa, joista minä rakastan mun ohjelmassa Suomessa. Ensinnäkin on suomalainen. He ovat tosi ystävällisiä, vieraanvaraisia ja hyödyllisiä. He tosi hyvä, koska joka kerta kun minä menen ulos, he sanovat moi tai heippa tosi ystävällisesti mulle, niin minä tuntun lämpöä heistä. Sitten on lukio, joissa kaikki ovat tosi ahkeria, ystävällisiä ja helppo tutustua. Ja lopuksi on mun ryhmäni ja mä ajattelen, että se on paras ryhmä maailma, koska kaikki auttavat toisaan opiskelussa ja myös elämässä. Niin minä tosi rakastan mun ryhmää. Ja mulla on myös tosi hyvä opettaja, jonka nimi Miki. Hän on tosi hauska, avulias ja myös tosi käsivällinen. Ja minä haluan sanoa kiitos siitä ja myös mä oon kiitollinen hänelle, koska hän auttaa minulle ja mun ystäville tosi paljon. Joo, se on mun matkani Suomessa. Entäs, onko sulla unelma Suomesta? Jos on, aloitetaan sun suomalainen unelma FAST-ohjelmalla. Ja nyt moi moi ja nähdään Suomessa.